ensimmäinen ohjelmistomuutos. Tää ei mennytkään ihan kohon tossa mikä satanaa bowling tähän. Kuka se joskus on? Varmaan klikittänytkin on tapahtunut tyrmäyksiä, elikkä toi edellinen kappale tyrmättiin nyt heti alkuun. Ja nyt lähtee NS-biisi numero 4. Joo. Hei, mut sen voi paikata silleen, että nyt satana päästetään raapimaan tää pitkä tukka oikeesti tota rautalankahämmennystä. Se olisi muuten ollut ihan tylsä biisi, niin et hyvä näin. Thank you.